Tervetuloa. Nyt on jo marraskuu, kolmas päivä marraskuuta ja tosi aikaisin tulee pimeää. Nyt on kello 2, niin on vielä ihan ok valoisaa, mutta mitäs ajattelette, onko 5 aikaan? Ehkä kello 5 on jo aika pimeää. Ollaan menossa pimeään aikaan. Meillä on tällä viikolla on aiheena tai teema on arkielämä, tavallinen arkielämä, ja puhutaan vähän huonekalujen ostamisesta, kun tarvitset kotiin ehkä uuden pöydän tai sohvan tai sängyn. Se onneksi ei tarvitse kovin usein ostaa huonekaluja, mutta esimerkiksi minulla on nyt uusi asunto. Mä olen 2 viikkoa asunut uudessa paikassa, niin on pitänyt ostaa uusia tarvikkeita jonkun verran, vaikka yritän olla säästeliäs, yritän, että en ostaisi mitään, mitä ei ole ihan pakko. Nyt kun katsot meidän tätä esitystä, niin mä avasin tähän muutaman sanan. Nämä on kaikki huonekaluja tai jotakin kodin tavaroita. Ja tehdään pieni kierros siitä. Mitä sä ostit viimeksi? Mikä oli viimeinen huonekalu, mitä sä ostit? Mä voin ehkä aloittaa. Mä ostin viimeksi sängyn. Mä ostin sängyn, koska oli uusi koti ja mulla oli vanhassa paikassa vain sohva. Niin mä ostin viimeksi sängyn. Entä Deepa, mitä sä ostit viimeksi? Kodin tavaroita. Mä en muista, milloin minä ostin jotain viimeksi. Eka tyttärin työpöitä tai opiskelupöitä. Joo. Joo, se voisi olla koulupöytä. En muista varmasti, joo, koska se on tosi, tosi aikais. Paljon aikaa sitten, paljon tai pitkän, aikaa. Pitkän aikaa aikaa sitten. Kyllä. Kyllä. Ei se haittaa, vaikka ei ihan muistaisikaan, että mitä voi olla joku, mitä ajattelee. Joo. Se on hyvä, ettei kovin usein tarvi ostaa. No entäs Kadi, mitä sä ostit kotiin viimeksi? Viimeksi mä muistan, että mä ostin lapsen leluhylly ja TV-taso. Oletko sä tyytyväinen näihin ostoksiin? Joo, se on ihan hyvä. Mä oon tosi tyytyväinen. Joo, onko siitä paljon aikaa vai oliko se tänä vuonna? Ehkä ensi kuusi, että mä ostin. Joo, viime kuussa. Viime kuusi. Joo, okei. Hyvä, entäs Lama, muistatko mitä sä ostit viimeksi? Joo, mä ostin 2 harmaa mattoa. Harmaa mattoa, joo. 2 harmaata mattoa. Joo. Joo, oliko ne isoja mattoja? Yksi on isompi kuin toinen. Joo. Onko ne sellaisia karvalankamattoja vai? Vähän karva. Joo. Ei pehmeä. Joo, pehmeä karva. No niin. No entä Ruth, mitä
Muistatko, mitä sä ostit viimeksi? Joo, mä ostin viimeksi lapset, vaatteita ja kenkiä. Lapsen vaatteita ja kenkiä. Joo, entäs sitten joku sellainen kodin tavara, joku sohva, sänky? Se oli kävikeitimen. Okei, okay, joo. Milloin ostit? Viime sunnuntaina. Aa, okei. Okay. Eli se on ihan uusi. Onko on hyvä? Niin, joo. Hyvä, okei. Okay. No sit vielä Veera, muistatko mitä sä olet ostanut viimeksi kotiin? Hei kaikille, Minna. Hei. Minä ostin kaupasta viimeinen rullaverhot. Ahaa. Makuhuoneessa. Joo. Asensitko itse? Laitoitko itse? Mies. Okei, okay. Joo. Koska se on aika vaikea. Mä olen joskus yrittänyt, joo, ja siinä on monta ruuvia. Kiinnittää. On vaikea kiinnittää seinään. Joo, joo. Mutta hyvä, sulla mies asensi. Mä kirjoitan tämän verbin asentaa, eli laittaa. Joo. Joo, okei. Okay. No, Hanna tuli mukaan, mutta Hannalla ei ole mikrofonia vielä. Ootko Kvindalin jo kotona? Ei ehkä vielä. Hän kirjoitti lattiavalaisimen, eli lattialampun. Lattiavalaisimen ostin viimeksi. Joo. No, nyt kun sä katsot, tässä on sanoja riippukeinu, rahi, sohva, matto, sohvapöytä, noja, tuoli, TV-taso, kirjahylly, vessanpytty, tuoli ja niin edelleen. Kun sä katsot näitä sanoja, niin onko tässä listassa joku sana, josta haluat kysyä? Mikä on rahi? Rahi. Joo, rahi on sellainen, mihin sä voit esimerkiksi, jos sä istut sohvalla ja sitten sä haluat laittaa jalat, sellainen niin kuin jalkatyyny. Se on usein vähän sellainen korkea rahi. Katsotaas, mä olin juuri huonekalukaupassa viime viikolla ja mä otin kuvan, kun mun mielestä siellä oli kiva rahi. Mä katson, jos mä löydän nopeasti täältä sen kuvan. Ehkä en löydä, mutta sellainen, joo, tossa. Mä laitan tämän sen. Niin esimerkiksi tässä. Tää oli kauppa vepsäläinen. Okei, mä näen. Joo, onko sulla rahi? Ei ole. Joo. Myös mulla ei ole, mutta minusta tuo oli tosi hauska. Se oli kivan näköinen ja ehkä haluaisin sen, mutta se oli tosi kallis. Mulla ei ole niin paljon rahaa, että voin ostaa sen, mutta kiva. Onko joku toinen sana täällä vielä? Tuossa on Sälekkaihdin. Joo, sälekaihtimet on erityisesti Suomessa, kun kesällä on tosi, tosi valoisaa, niin on sellaiset, ne ei ole verhot, mutta sä voit vähän niin kuin, miten mä selittäisin sen, sä voit niin kuin kääntää ikkunan eteen. Okei. I understood this like... Joo. Minä ymmärrän. Siis onko tämä sulla? Joo. Minä olin minun viime kotona, mutta ei ole nyt. Joo, vanhassa asunnossa oli. Joo. Mulla on nyt uusi asunto ja siellä on 4 ikkunaa ja kaikissa on sälekkaihdin ja se on ihan kiva
jos ei ole verhoja edessä, niin sitten voi laittaa vähän pimentää ja naapuri ei voi katsoa sisään. Joo. Ja ne voi myös nostaa ylös niin, että ne eivät häiritse, jos tykkäät katsoa ikkunasta ulos. No, nyt sä voit vähän miettiä sun omaa kotia. Tässä on muutama kysymys ja tässä on eri värejä. Mikä on sun tyyli, kun sä ostat tavaroita kotiin? Millaisesta tyylistä sä tykkäät? Oletko sä sellainen taiteellinen ihminen? Haluatko ostaa jotakin tosi erikoisia? Tykkäätkö sä väreistä? Rakastatko värejä? Haluatko sä ostaa tai sisustaa sun kotia sillä tavalla, että sulla on esimerkiksi oman kulttuurin jotakin ehkä seinävaatteita tai tauluja tai esineitä? Mikä on sulle tärkeää, kun sä ostat huonekaluja tai kun sä mietit, mitä sä haluat sun kotiin? Onko se, että se on ekologista? Onko se tärkeää? Onko väri tärkeää? Onko laatu tärkeää? Onko hinta tärkeää? Mikä on sun kriteeri, kun sä ajattelet, että sä ostat jotakin? Ja voit ehkä kertoa, onko sulla joku, mitä sä nyt haluaisit seuraavaksi sun kotiin hankkia. Kuka vaan voi aloittaa? Haluatko Deepa sanoa ensin? Kyllä. Joo. Nykyään minulla on ekologinen työkalu, työkalu tärkeä. Ja myös minä tykkään laadukat työkalusta. Tarkoitatko työkaluja vai huonekaluja? Huonekalu, kyllä. Joo, okei. Okay. Joo. Mm-hmm. Kerro lisää. Myös minä en tykkään vanhaa maaleita. Minä tykkään moderni huonekalut. Minä en tykkään historinainen tuoli tai sänkyä. Mm-hmm. Antiikki ei ole sun juttu. Joo, antiikki ei ole minun juttu. Mutta erityisesti on ekologisia. Ja ensinnäkin nykyään, koska minä en halua ostaa jotain, ei ole ekologisesti. Joo. Sä voit sanoa ehkä, että en halua ostaa epäekologista. Eli sä varmasti valitset silloin, se on vähän sama juuri, sä haluat laadukkaita tai sitten ekologisesti tehtyjä ehkä. Ja ehkä kestäviä. Voi olla, että ne on joskus vähän kalliimpia, mutta sitten voi myös, jos ajattelemme 20 vuotta, 30 vuotta, niin se voi olla, että ne kestävät. Kyllä, kyllä. Joo, hyvä. Eli se ekologinen valinta ja sitten myös vähän moderni tyyli sopii sulle. En tykkää tosi tumma väriä. Mm. Joo, joku sellainen väristä, vaalea. Kyllä. Joo, joo, vaalea tai valoisa. Jotain vaalea väristä. Joo, okei, hyvä. Kiitos. Entä Kadi, mitä sä ajattelet? Millainen huonekalu sulle on hyvä? Mun mielestäni, että minä en tarvi paljon huonekaluja, koska me olemme muuttanut
ainakin 5 kertaa Suomessa. Ja luulin, että ei kaikki kalu mahtu uusi asuntoa. Siksi jos minä tarvitsin mitään, tai jos minä luulen, että minkä kalu on tärkeä, minä ostan. Se vähän riippuu, mitä minä tarvitsen minun omaa asuntossa. Joo. Asuntoon. Ja minä vielä luulin, että haluaisin ostaa paljon kasvia. Joo. Kasvia, joo. Koska minä olen kasvilainen ihminen, siksi minä haluaisin maksaa minun rahaa kasville, ei huonekalulle. Joo, eli sä haluat sisustaa kasveilla, että semmoinen niin kuin vihersisustaminen joo. Sopii sulle. Joo. Mä kirjoitan tällaisen sanan vihersisustus, eli sä sisustat paljon kasveilla ja se varmasti myös antaa sellaisen, on paljon happea ilmassa. On joo, helppo joo. Hengittää. Joo, erityisesti talvilla ehkä minä tarvitsen paljon. Joo, joo, hyvä. Ja se on juuri näin, että jos sä olet muuttanut 5 kertaa nyt jo lyhyen ajan sisällä, niin silloin automaattisesti sä teet vähän sellaista inventaariota, että onko tämä tarpeellinen ja onko tämä tavara vähemmän tarpeellinen. Joo, kyllä, mutta mun mielestäni, että ei kaikki huonekaluja mahtuttavat, että uusi on asuntoon. Kyllä. Siksi minä ajattelen, että mitä minä tarvitsen, mikä on tärkeä kalu minun oma asuntossa. Ja sen takia minä ajattelen, että en mä tarvitse paljon kaluja koneessa. Joo, joo. Ja tässä, kun sä sanot, että et tarvi paljon huonekaluja, niin käytä sitä pitkää muotoa. Eli on parempi puhua huonekaluista, se on selvempi, antaa paremman informaation. Tässä toi pitkä muoto on hyvä. Eli kun puhut huonekaluista, niin käytä koko sanaa huonekalut. Niin kaikki huonekalut eivät mahdu uuteen asuntoon. Siellä ei ole tarpeeksi tilaa niille. Hyvä, kiitos. No entä Lama, mitä sä ajattelet? Mikä tyyli sulle sopii? Joo. Mä ajattelin, että jos ensimmäinen on tärkeä mielestäni, jos on hyvin kuntoinen, huonekalujat ja tuli värjät on, mä ajattelin, että vaalin värjät on parempi kuin tumma, värin tumma tai tumman väri. Joo. Ja mä ajattelin, että ei tarvi ostaa paljon huonekalujat, koska mä en pidän, kun tulee, mä pidän enemmän asunto on tilava ja ei tule ahdas, kun mä siistän tavarat tai huonekaluja, ei tule tila ei ole, tule ahdas. Mä haluan tilava käytöllinen tulee mikä. Käytännöllinen. Joo. Tilava tai avara. Joo. Joo. Ja mikä? Mä ajattelin, että jos mä haluan ystin uuden huonekaluja, parempi kuin vanhaa tai
justiin torilta asiat tai hunikaalia. Mutta mä virrata, mikä hentää ja mitä pitää maksaa ja mietin paljon. Ja seuraava mä päätin, jos ostan tämä esimerkiksi tuulia tai ruokapouta. Tai mä ajattelin paljon ja myöhemmin mä ostin. Joo, mietit rauhassa ja tutustut eri vaihtoehtoihin. Joo, ei meni nopeasti, menin ystiin ja laitaan kotona. Joo. Minä, yksi kuukausi tai yksi ja puoli, mä ajattelin paljon. Sä et ole sellainen nopea ostaja, vaan sä ajattelet rauhassa ja vertaat hintoja. Ja meni katsomaan ja menin verrata, kun olin kaupassa. Joo. Joo. Sä vertaat ja ehkä kokeilet ja katsot. Joo. Joo. Hyvä. Tämä ensimmäinen sopii mulle tämä asia. Joo. Okei. Okay. Mm-hmm. Hyvä. No. Kiitos. Kiitos. Ja Ruth, entä sinä? Haluatko kertoa, millainen sun tapa on? Joo, mä voin kokeilla. Minun mielestäni on tärkeää, että ennen kuin ostaa jotakin huonekaluja, mä säästän rahaa ennen kuin mä haluan ostaa jotakin, koska mä en halua ostaa huonekaluja, sitten se ei kestä kauan. Mm. Että yksi vuotta sitten se on huono kunnossa. Mm. Ja sitten ekologia ja varjon, mitä varjaa mä haluan, että mun huoneessa on halma ja valkoinen, kaksi varjaa. Mm-hmm. Ja mitä muuta. Ja hinta on tärkeä. Ennen voi olla, että onko siellä tarjoaja, mm-hmm. mitä on. Joo. Mä voin odottaa ennen kuin mä haluan ostaa jotakin. Mä voin odottaa, että tulee hyvä tarjous. Joo, joo, joo. Kyllä, hyvä. Eli sä myös semmoinen hyvä verbi malttaa. Tää on ehkä vähän harvinaisempi verbi, mutta tää tarkoittaa sitä, että sä jaksat. Sulla on aikaa odottaa, sä maltat odottaa. Niin. Että tulee hyvä tarjous ja sitten sitten sä saat ehkä laadukkaan, ekologisen, kestävän huonekalun. Joo, kestävän. Joo. Mm. Joo. Ja hinta ei ole niin korkea, jos on hyvä tarjous. Niin. Hyvä. Okei. Kiitoksia. Ja vielä Veera, entä sinä, millainen tyyli sulla on? Minä kai kajotan huone, makuhuoneessa ja tai kutin huone kaintalinen huone kalut. Ja on tärkeää, että huone kaluja makuhuoneesta ei tuli liian ahdas, koska mahtava sohvan ja noja tuolet tarvitsee paljon tila. Minä käytän kotin, kotona, minä käytän kotona valeitavaria valkoista. Ja on tärkeä pintamateriaalien huonekalut ja tekstiilin varjat sopivat yhteen ja kokonaisuus on hyvä ja harmoninen. Joo, kokonaisuus on
harmoninen, kyllä. Ja vaaleat värit, ne tekevät siitä asunnosta vähän tilavamman, valoisamman. Ja sulle on myös tärkeää, että ei tule liian ahdasta. Sä valitset huonekalut, että ne ovat sopivan kokoisia, ei mahtavan isoja sohvia tai nojatuoleja, jos on pieni huone. Joo. Oliks Veera se yksi sana, että sä tykkäät käytännöllisistä? Sellainen praktinen, käytännöllinen. Anteeksi, voitko sanoa kysyä uudestaan? Oliko yksi sana käytännöllinen? Käytännöllinen. En ole ihan varma, kuulinko minä oikein. Huonekalut. Minä käytän käytöllisen huonekalut. Kyllä, oli oikein. Joo, oli oikein. Eli käytännöllinen. Joo. Eli ne ovat sellaisia, hyvä käyttää, ne sopivat ja eivät ole liian se, että niissä on hyvä istua esimerkiksi tai hyvä nukkua. Se on tärkeää. Käytännöllinen ja on mukava. Joo, ja. Myös mukava, ja. Kyllä. Epämukava huonekalut, epämukavat huonekalut on huono rahasijoitus. Kyllä, joo, sijoitus. Kyllä, koska miksi sinä ostat, jos et tykkää käyttää? Joo, hyvä. Kiitoksia. Nyt siellä Hanna valitettavasti ei saanut ääniä, mutta katsotaas, mennään tänne seuraavaan. Nyt meillä on erilaisia situaatioita, pieniä situaatioita, pieniä tilanteita ja tämä tulee Deepalle. Deepa, sä olet ostanut jonkun huonekalun. Se voi olla sänky. Se voi olla työpöytä, se voi olla kaappi. Sä yrität koota, laittaa palat yhteen, mutta kaikki osat eivät ole pakkauksessa. Mitä sä sanot? Mä olen esimerkiksi Ikeassa töissä. Minä olen Tiipa ja minä ostin jotain sängyn, ja kun minä tulen kotiin ja aloitan kokoa ja minä huomaan, että jotain on puuttu paketissa. Voisitko korvauttaa sitä tai voisitko voisinko minä palautan sängyn? Onko sulla kokemus tällaisesta? Ei ole ehkä. Joo. Mulla just oli, mä ostin sängyn tuonne uuteen asuntoon, niin sieltä puuttui yksi ruuvi. Tiedätkö, mikä on ruuvi? The screw or something. Joo, se on niin kuin, ei ole tämä, mutta se on sellainen pieni osa, millä se pysyy hyvin paikallaan. Hyvä, kiitos. Ja katsotaan, mikä meillä on seuraava. Nyt Kadi, sinä ostit huonekalukaupasta, Askosta, Iskusta, Vepsäläiseltä, Ikealta. Jostakin ostit huonekalun, et halua sama kuin tässä kuvassa, vaan sinä haluat, että joku posti tai joku kuljetus tuo sen sinun kotiin, sinun ovelle. Mitä sanot kaupassa? Okay. Voit ajatella, että mä olen myyjä. Okei. Okay.
onko tämä tilannessa, että minä otin mitä, minä ostin mitä, että se tulee minun omakotiin? Joo, tai sinä olet nyt kaupassa ja joo, ostit huonekalun ja sinä haluaisit tilata, että se paketti tulee sinun kotiin. Okei, selvä. No niin, moi, minä olen ostin tätä hylly, mutta se on liian iso, että se ei mahtu minun autoon. Voisitko lähteä tätä tavaraa mun oma kotiin? Minun osoite on ehkä Pilatie 2. Joo, kyllä. Joo. Hyvä. Mä ostin tämän hyllyn, mutta se ei mahdu mun autoon. Voisitteko lähettää sen mun kotiin tai voisinko saada kotiin kuljetuksen ja sitten osoite? Se on hyvä. Kiitoksia. Lamalle tulee seuraava tilanne. Nyt sä ostit huonekalukaupasta jonkun huonekalun, mutta siinä on joku probleema. Se ei ole kunnossa ja sä tulet tämän tavaran kanssa huonekalukauppaan, haluat palauttaa tämän tavaran. Mitä puhut? Moi. Minä ostin eilen sankun, mutta ei tule mukaan oksijallan. Onko mahdollista mitä takaisin tai antan jalan? Onko hyvä? Joo, oikeastaan no. Tässä nyt siinä on oikeasti joku probleema. Voi olla, että yksi jalka on rikki tai siinä ei ole yhtään jalkaa. Joo, poistettu. Ei ole mukaan. Joo. Eli sitten onko mahdollista palauttaa se tai ehkä sä voit kysyä, että voiko sen korjata. Joo. Mutta normaalisti palautus on se. Palautus, joo. Mutta karbatorissa ei voi palauttaa tavarat. Normaalisti ei. Normaalisti. Joo. Niin tässä kuvassa tämä näyttää vähän niin kuin se olisi kirpputori, mutta joo, se voi olla, tämä tilanne voi olla myös ihan kaupassa. Joo. Hyvä, kiitos. No sitten Ruth, käytkö joskus Ikeassa? Joo, käy. Nyt sä tiedät, että siellä täytyy mennä paljon reittejä. Tunnetko sanan eksyä? Joo. Joo. Nyt sä olet ehkä isossa Ikeassa ja olet eksynyt, et osaa pois sieltä. Ja sulla on ehkä tosi kova kiire, bussi lähtee just tai jotakin. Niin, mitä sä kysyt myyjältä? Hei, anteeksi. Mä etsinut ulkona ovi. Voisitko auta tai voisitko kello, missä ulkona ovi on? Joo. Mä etsin ulko-ovea. Voisitko auttaa tai kertoa, missä ulko-ovi on? Haluatko lisätä vielä, että miksi sulla on tosi kova kiire? Joo, minun pitää etsiä bussi. Joo, nopeasti. Se lähtee minuutin kuluttua. Hyvä. Okei, selvä, kiitoksia. Ja vielä Veeralle tulee. Tässä tämä kotiinkuljetus tulee kyllä sinun kotiin, mutta valitettavasti sinä itse et ole kotona. Sun koti on tyhjä. Ja
hän soittaa puhelimella sinulle, haluat antaa toisen ajan, haluat sopia toisen ajan, milloin kuljettaja voi tulla. Mitä Veera voisit sanoa? Kyllä. Hei, olen Veera. Minä haluaisin vaihtaa aikaa, koska tänään illalla minä en kotona. Joo. Minulle sopi huomenna illalla kahdeksalta. Sopiko se? Joo. Minulle sopii huomenna illalla 8 tai 8 jälkeen. Sopiiko se? Hyvä. Kiitos. Mulla on ollut aika usein tämä probleema ja sitten usein posti vielä tuo sillä tavalla, että he eivät informoi yhtään aikaisemmin. He vaan soittavat, että nyt minä olen tässä, voinko jättää paketin. Ja se on joskus tosi vaikea sopia, että okei, minä en ole toimistolla tänään, voitko jättää paketin pihalle. Sitten katson, että aha, sataa vettä. Onko mahdollista soittaa ovikelloa, jos joku on toimistolla. Se on normaalisti se on aika vaikea sopia aikaa heidän kanssa. Hyvä, kiitos. Täällä on vielä monta juttua, mutta nyt me mennään tänne ihan viimeiselle sivulle. Ja tässä on, mitä kerrot? Tai mitä mieltä olet. Sä voit valita tästä nyt yhden ja joko kertoa ihan lyhyesti parilla lauseella A, B tai C, tai sitten sanoa sinun mielipiteen, antiikki vai moderni huonekalu, käytetty vai uusi huonekalu. Ihan lyhyet, että kaikki ehtivät sanoa oman kertomisen tai mielipiteen. Teepa, mistä sä haluaisit antaa puheenvuoron? Ehkä mielipite. Käytettyä vai uusi huonekalua? Okei, okay. Joo. Ole hyvä. Okei, okay. Minä yritän. Minusta, että käytettyä huonekaluja on parempi. Minä sitä mieltä, koska joskus minä ajattelen, että huonekaluja ei mene rikki ja ei mene huono nopeasti. Siksi käytettyä huonekaluja voi olla tosi hyviä käyttää uudessa ja käyttää vielä. Ja se on tosi hyvä maailman ympärille myös. Siksi minä ajattelen, että käytettyä huonekaluja on tosi tosi parempi kuin uusia. Mutta kun minä ajattelen, että minulla on vaatteet on tärkeää, että minä otan aina uusia vaatteet. Minä joskus en halua ottaa ja ostaa käytettyä vaatteet. Mutta takia ja jotain talvitavarat, skateboard ja hiitelutavarat joskus minä ostan. Käytettyä, mutta vaatteet erityisesti minä haluan aina ostaa uuden vaatteen. Kyllä, joo.
Eli huonekalut, ne säilyvät usein ihan hyvänä, vaikka joku Joo. käyttäisi, mutta sitten toinen huonekalu sopii toiseen asuntoon, ja sitten jos muutat, se ei ehkä sovi toiseen, niin Joo. Niitä voi, ne eivät mene helposti rikki. Sitä Joo. voi käyttää edelleen, ja Joo. se on hyvä ympäristövalinta myös. Ja sit sä et, miksi mulla on tuolla, mä otan tuolta yhden iin pois. En halua ostaa käytettyjä vaatteita, paitsi takkeja, ehkä urheiluvälineitä, Joo. luistimia, suksia Joo. voit ostaa. Joo. Joo. Joo, ja erityisesti lasten sukset, ainakin mä en tiedä hiihtävätkö lapset koulussa, mutta mä muistan, kun mulla oli kaksi aika samanikäistä lasta, ja joka vuosi, koska he kasvoivat nopeasti, Joo. täytyi ostaa uudet sukset, ja he käyttivät yksi tai kaksi kertaa. Joo, joo. Niin se on juuri näin, että ehkä urheiluvälineet on hyvä Joo. kierrättää. Hyvä, kiitos Teepa. Ja Kadi, mistä sä haluat puhua? Minä valitsen mielioppi. A, antiikki vai moderni huonekalu. Mun mielestäni, että moderni huonekalu on ihan hyvä, koska siellä on paljon valintaa valistaa ja jos tarvitsee muuta, että moderni huonekalu on ihan mukavaa kantaa toinen asuntoon. Ja siellä on tosi paljon valintaa maksua huonekalu esimerkiksi kauppa Ikeasta tai Jyskistä. Jyskistä, joo. Joo. Jyskistä. Joo. Joo, ja, toi on totta. Joo, luulin, että antiikki huonekalu on ihan kaunis ja hyvä, hyvännäköinen, mutta se on tosi kallis ja tarvitsee paljon rahaa. Kyllä, on usein tosi kaunis ja hyvä, mutta usein myös tosi kallis. Joo. Ja toi on juuri hyvä huomio, että on paljon valinnan varaa. Tämä sana on hyvä, valinnan varaa, eli paljon erilaisia variantteja, joista sinä voit valita. On paljon valinnan varaa. Ja moderneja huonekaluja on helppo kantaa, ja sitten tämä oli myös hyvä. Paljon maksuvaihtoehtoja, on erilaisia tapoja, voi olla osamaksu, voi olla erilaiset kortit, voi olla eri maksutavat. Tosi hyvä, kiitos. No sitten Lama, mistä sä haluat puhua? B, mitä mieltä olit, käyttäjät vai uusin huolet? Minun mielestäni on käyttäjät on hyvä, jos he ei ole rahaa mini ostamaan käyttäjät ja tulee lähellä uusi huonekaluja tai tavarat. Tulee sopiva, kun jos joka ei ole rahaa paljon ja pitäisi että kotiin tai haluan tai tarvii huonekaluja, minä käytän huonekaluja. Ostan, joo. Mutta uusi, mä luulin, että uusi huonekaluja on parempi kuin käytetty huonekaluja, koska se on käytettyä on ei käytä paljon. Sinne tiedät on hyvä
onko on toinen tai... Joo. Jos mä kirjoitan tähän, että uusi huonekalu on parempi, jos se vanha ei ole hyväkuntoinen, tai sitten se käytetty on parempi, jos se on hyväkuntoinen. Joo, esimerkiksi mattu tai sängy tai sohva. Minä ajattelin, että ei voi ostaa tämä asia. Mutta jos lipassi tai mikä tai pili tai muut on hyvä, kun ostit käyttöjä. Joo, joo. Joo. Eli esimerkiksi lipaston tai peilin voit ostaa joo. käytettynä. Tai tuuliat, tai pouta, tai tiskiastetta on hyvä. Joo, joo. joo. Mutta sä et haluaisi ostaa mattoa, sohvaa. Tai sohvaa, joo, tai sänky. Ehkä tulee allergia, kun vanhaa, tai tuli humia, mikä ei hyvä haista. Mä ajattelin, että tämä ei hyvä asia. Joo, joo. Jos on ollut esimerkiksi jossakin vanhassa talossa, jossa on ollut ehkä kosteaa tai muuta, niin voi olla, että sohvassa tai sängyssä voi olla paha haju. Ei ole kiva. Joo, voi olla hometta, voi olla allergia. Mä luulen, että myös kirpputorit tai vanhojen kierrätyskeskuksessa he tarkistavat, että ei ole hometta, koska se on aika paha juttu, jos sitä menee. Mutta netissä ei, niin, ei tarkistus. Joo, esimerkiksi verkkikauppa. Tori.fi tai joku tällainen. Kyllä. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos. Entäs Ruth, mistä sä haluat kertoa? Minusta uusi huonekalu on hyvä, on parempi kuin käytetty huonekalu, koska moderni uusi huonekalu voi valita, mitä sä haluat ostaa, mikä väli ja mikä style. Mä tiedän, mitä style on. Tyyli. Ja se maksaa niin paljon, mutta se on hyvä. Hyvä kuntoinen. Ja se on hyvä ympäristölle. Joo. Joo. Miten sä ajattelet, että jos sä ostat uuden huonekalun, niin tarkoitatko sä sitä, että sä ostat sellaisia materiaaleja, jotka ovat ympäristöystävällisiä? Joo. Joo. Ja aika usein moderneissa huonekaluissa sitä tarkasti he tutkivat sitä, että mikä materiaali on. Joo. Hyvä. Okei. Selvä. Kiitoksia. Vielä Veera, sulle viimeinen puheenvuoro. Mistä sä haluat tai mitä haluat kommentoida? Vaikea sanoa, että on parempi ostaa käytetty vai uusi huonekalu. Voi ostaa käytetty huonekalu, jos huonekalu on hyvä kunnossa. Ja voi huonekaluja pestetään helposti. Joo. Mutta vaatteita on parempi uusi. Joo. On parempi ostaa uusi vaatteita. Vaatteita. Mä kirjoitan näin, että vaatteet on parempi ostaa uutena. Uutena. Koska se on hygienisesti. Hygienista. Joo. Hygienista. Kyllä. Eli sä
myös vähän aina mietit sitä, että jos on hyvä kuntoinen vanha, se voi olla hyvä, parempi kuin uusi, tai joskus uusi voi olla parempi, riippuu huonekalusta. Joo, okei. Selvä, ja tämä oli myös hyvä fraasi, helposti pestävä. Eli jos joku huonekalu on helposti pestävä, sen voi puhdistaa hyvin, niin se voi olla myös käytettynä hyvä. Okei, kiitos Veeralle myös ja kiitos ihan kaikille. Tässä meidän kaikki tänään. Tuossa ihan lopuksi on pieni dialogi, jossa asiakas on Ikeassa ja täällä on vähän erilaisia huonekaluja, erilaisia sanoja, niin tässä on tyypillisiä kysymyksiä, että voin kysyä, missähän täällä on tuoleja, missähän täällä on sohvia, me tarvitaan myös uusia mattoja. Anteeksi, hei, missähän täällä on sohvia, tuoleja, mattoja. Ja jos on muuttotilanne, niin me muutetaan. Nyt meillä on paljon enemmän huoneita, me tarvitsemme lisää mattoja, me tarvitsemme lisää lamppuja. Ja ehkä makuuhuoneeseen täytyy ostaa uusia peittoja ja tyynyjä. Aika paljon tässä näette tuo punainen pieni merkki tuolla tarkoittaa sitä, että se on monikko, eli I tai J siellä, niin aika usein huonekalukaupassa sun täytyy käyttää monikkoa, että sä kysyt, hei, onko täällä lamppuja, onko täällä tuoleja, onko täällä lakanoita. Joo, hyvä. Hei, kiitos paljon kaikille keskustelusta tänään. Olisiko jotakin kysymyksiä vai oliko tämä tässä tänään? Onko kaikki ok? Joo. Hyvä. Tuolla Queenie kysyi ennen kuin hän lähti, että mikä on lyhty. Niin mulla, en tiedä näkyykö tuolla kaapin vieressä, siellä on lyhty. Siinä on kyllä tällä hetkellä kukka päällä, mutta siellä voi olla kynttilä sisällä. Joo. Onko teillä lyhtyjä? Minulla ei ole täällä, mutta on. Intiassa on. On, joo. Mulla on täällä yksi lyhty ja mökillä mulla on paljon lyhtyjä, koska niillä nyt kun on pimeä aika, niin saadaan vähän valoa pimeään. Hyvää torstai-päivää, loppuviikkoa teille kaikille, kuka on töissä tai kotona tai lasten kanssa lähdössä hakemaan lapsia päiväkodista tai muuta, niin oikein mukavaa päivää kaikille ja nähdään ehkä ensi viikolla. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Hei. Nähdään. Kiitos. Kiitos. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.